Alright, sitten jatketaan seuraavaan, joka oli Australia, jos mä oikein muistan. Ja nyt rupee muuten noin autot loppu kesken. Australia, Kenia, Italia. United Kingdom. Joo. A rally across plains and through forests on wide gravel tracks. This is one of the fastest rallies of the championship, but the gravel is small with little grip, so be careful when approaching corners. The big jumps also make it a favorite rally for drivers. Ja keli näyttää hyvältä. Ei varmaan, ei kun oli Suomessa, oli sadetta. Menisin sanoa, että ei ollut ollenkaan sadetta, mutta olihan Suomessa. 3, 2, 1, go! Täällä Subaruma ajoi ihan pirusti junnuna. Tää oli yksi mun lemppariautoista. Ja muistankin tää ääni, minkä tää pitää. Täällä Australiassakin oli muutama sellainen pätkä, josta mä oikein pidin ihan pirusti. Se on ne pätkät oli, se yksi niistä oli se missä on se rautatie, junat ja kaikki tällaiset. Se on jotenkin hieno pätkä se. Se on niinku ensimmäiselle väliaikapisteelle, niin sehän 1,5 sekunnin jälkijuna, ja nyt mä oon ylläpitänyt vaan sen 1,5 sekuntia. No nyt mä otan ihan pikkuhiljaa kiinni noit. Mietin, että ehkä Keniaa mä otan korolla. Korollaan ja sitten mietin, että mä britteihin otan sen 2000. Onko se 2001 vai 2000 vuoden? Kun se on 99 vuoden se fokus, millä mä ajoin Suomen. Niin mä meinaan ottaa sen toisen fokuksen, se Colin McRae fokuksen, mikä oli tähän aikaan, kun tää peli tuli. Mä en tiedä, mitä mä Italiaa ottaisin. Mä oon miettinyt, jos ottais Italiaa jonkun niistä bonusautoista. Esim. Lancia Integralen tai joku vasta. Onks tää se junarata? Junarata, siis junapätkä. Oh! Tää on just se junapätkä. Nostalgia iskee heti.
Ui saatana, se oli tosta. Ei oo muuten ensimmäinen kerta, kun mä oon ajanut tohon. Mä muistan, että tohon tuli ajettua moneen kertaan jo 5.5 sekuntia jäljessä. Saatana. Tää oli aika kaasupohjassa vetämistä. Paitsi toi mutka. Tää lähtee itekin varoon noit puit. Ei hitto! Yhtäkkiä sekunti taas lisää tohon. Ei edes uusimmassa dirtissä on näin vaikeita vastustajia. Ja siis dirrallissakin, niin uisat, älä kaadu. Dirrallissakin, niin mitä mä ajan niitä vaikeimpia potteja vastaan, niin melkein 30 sekuntia melkein aina päihin. Sille. Niinku vaikee in my ass. Nyt nähdään kuinka paljon mä oon rikkonut tätä autoa ihan pirusti varmaan. Repair. Ei se niin rikki ollu. Kodin rallissa se, jopa se rallikrossi on liian helppoa. Ne. Vastustajat, ne jotenkin ne jarruttaa ihan ihmeellisissä paikoissa, sellaisissa paikoissa, mikä voi ihan hyvin vetää niinku. Ei ehkä täyttä, mutta silleen niinku, että sä voit vain nostaa kaasulta ja antaa rullata niin kohti, ne vastustajat vaan jarruttaa niin. Ainoa tapa saada dirrallissa niinku. Mun on saada vaikea vastusta, että on se, että mä menen pelaa jo jonkun oikeesti hyvän kuskin kanssa. Kyllähän siellä puplassakin, kyllähän sielläkin löytyy no nopea kuskeja, mutta. Mut se siinä onkin, että jos sä löydät nopeen kuskin kuplassa, niin se, että löytää nopeen kuskin ja rehellisen kuskin, niin se on taas eri asia. Mä oon nähnyt niin moneen kertaan, että on oikeesti nopeet kuskeja, ne osaa ajaa ja näin, mut silti nekä niinku niin epärehellistä porukkaa, et ei helvetti. Ja kyllähän nyt rallycrossissa niinku, kyllähän siinä tulee osumia. Osumia, mutta ei se oo se pääpiirre siinä koko lajissa. Sitten taas näissä puplassa, niin nää jokut nää niinku sillä sitä flatouttia ajaa, ettei helvet. Varsinkin mitä lähemmäs kisan loppuun päästään sitä aggressiivisemmaksi se ajo muuttuu.
Aha, mä menin sen aidan läpi vaan. Okei. Okay. Ei vittu, tää asfaltti. Nice, mä... Tuo asfaltti on siellä, mä menin ihan helvetisti sen takia, koska mä en taas osannut ajaa sen. Asfaltti on niin perseestä tässä pelissä. Tää Australiassa on paljon tollasia risteyksiä, ettei tiedä yhtään mihinkä suuntaan pitää lähteä. Ui. Mikäköhän se tie siellä alapuolella vai? Onkohan tää sellainen pätkä, missä se kiertää takaisin sinne? Toivottavasti. Vähän näyttäis siltä. Ainakin oikein sen suuntaan ollaan myös. Joo, ei se enää mene samaan oikein sen suuntaan. Se oli vaan varmaan joku random tie. Kyllä nämä varmaan johonkin perustuu nämä pätkät tässäkin pelissä. No niin. Mones mä nyt teo? Ykkösen. Mä en edes kattonut paljon mä olin ykkösen. Okei. Okay. Alkaa tulla pilvistä. Mä en ymmärrä, mikä tossa ensimmäisessä splitissä on. Se on aina mä jään jälkeen ensimmäisessä splitissä. Taas kasvattiin. Joo, kiitos. Taas leikitään Mario Kartia sitten. Mitä huippunopeus? Meneekö 20? Ei mene 20. Miten tossa voi hävitä aikaa, kun se on niinku suora rajoittimella? Tietenkin jos ne on pistänyt pidempää välitystä. No joo. Kun mä vedän vakiovälejä. En mä jaksa säätää näitä autoja ollenkaan. Koska... Mä en yhtään tiedä mitä tällaisessa pelissä pitäisi säätää. Noista autoista pitäisi niinku oikeesti testata, että...
tapahtuu. Ja sitten kuitenkin tämä on arcade-peli, niinku oikeasti puhdas arcade-peli, niin se on oikeastaan aivan sama, minkälaiset säädöt siellä on, niin se on aina yhtä paska. Tämä on paskaa ja paskaa siis silleen, että se on niinku realistisuutta nähnytkään. Tämä ajettavuus on ihan hyvä, paitsi asfaltti. Tämä on just tällaista mukavaa, rentoa fysiikkaa, mikä on kuitenkin jo joutuu jarruttelemaan ja tällä, että se mikä tässä pelissä on hienoa, niin tää ei ole mikään, sillä ei ajeta kaasu pohjassa koko pätkä peli, vaan tässäkin joutuu koko ajan nostelemaan kaasua, jarruttaa, niinku on tiukkoja mutkia, niinku että tähän ajamiseen oikeesti joutuu keskittyykin, vaikka tää onkin tällainen arkane. Mä oon 10 sekuntia johdassa. Se on kyllä hyvä, kun toi... Vaikka mä en näillä pätkillä välttämättä ajaisi hirveen paljon kovempaa mitä toinen. Jos mä tuun ykköseksi vaikka silleen, että on puoli sekuntia. Puoli sekuntia tokaan, niin tota... Se voi olla, että se joka on niinku yleisajassa sitten... Sit toisena, niin se voi olla, että se jääkin yhtäkkiä 15 sekuntia sillä pätkällä tai jotain just sellaisia, niin... Se kyllä rallissahan ei ole tarkoitus voittaa joka ikistä. Tai siis, no, tarkoitushan on, niinku, hienoahan olisi kaikki voittaa, mutta siis... Rallissa ei tarvi voittaa joka ikistä pätkää. Ei pystynyt tätä vetämään. Mä sen luulen, että tää pätkä olisi ollut pidempi. No hyvä, kun muistelee näitä pätkiä, niin sitten sille tää oli näin lyhyt. Tääkin oli vaan minuutti. Aina noin samat on rikki. Se on varmaan tosta hyppimisestä. Vähän tuntuu, että täällä Australiassa on sama kuin tuolla... Tuolla Suomessa, että ottaa noista hypyistä. Se on aina kun tulee tuo kipinään tuolta autosta ja kuuluu tuo kolahdus, niin silloin jotain hajoaa autosta. Se, että jos se... Niin kuin ei tätä autoa voi sääliä, jos haluaa kärkeä. Se on vaan ajettava ja hypittävä ja rikottava sit autoa, mutta ei kuitenkaan sitä tahtia, että osuu jokin puuhun tai jokin. Ui saatana! Just tollain ei kannata ajaa pui. Oh, tää on sit yksi pätkä toisinpäin. Ei, kun onko se tää tie sitten? Missä me tultiin? Täytyy katsoa, jos tossa jossain seinässä on tuolla aukee kohta. Taitaa olla tässä. Joo, tuolla se näkyy se toinen tie. Alright, eli tää ei ollutkaan random tie, vaan tätä pitkin ajetaan. Very long straight right. 54 left.
Ui saatana, mennäs taas lähti. Tästä kivaa siksakki. Ei helvetti. Okei, tää on vähän eri reitti. Tää toi on muuten aika jännä. Toi on muuten ihan helvetin jännä. Se on niinku silloin kun tää pätkä ajettiin toisinpäin, niin se tos kierrettiin sellainen reitti. Nyt kun tää ajetaan tälläin päin, niin se oikastaa silleen. Toi on muuten aika harvassa no siis tässäkin varmaan toi, tää pätkä on ainoa. Tää ja se toinen pätkä on ainoa. Ainoat, mitkä tekee tollain, mutta toi on niinku harvinaista, että niinku peleissä on tollain. Yleensä se on vaan silleen, joo, reverso sataa vaan nopee toi lähtö ja maali silleen. Vaihdetaan muutaman objektin paikkaa. Tossa on niinku ihan suunniteltu toinen reitti. Aa, tää on tää pätkä, tää on tää putkipätkä. Mäkin mun mielestä me ajettiin tää toiseen suuntaan, mutta ei me tällaista reittiä ajettu. Onks tääkin sillain pätkä, että tässä ajetaan eri reittiä takaisinpäin? Vähän tuntuu siltä. Ui, saatana en oo varma. Kun tässä on kuitenkin tää suora taas. Ui vittu se meinas kaatua. Mitä helvettiä. Siin taas asfalttifysiikat näytti, että kuinka perseestä ne on. Ei saatan. Sitten jos se olisi lähtenyt siitä katon kautta pyörimään, niin ei helvetti. Siinä vaiheessa olisi voinut sanoa, että on sitä pitoa, niin sä sivuttais pitoa kyllä. Jaa, melkein 20 sekuntia edes. Tai ylikin varmaan. Ensimmäinen sade. Mut mä menen silti kuivan kelin renkailla ja tää on aikaa paskana. Joo, se toi. Vaikka sataa vettä, niin silti menen kuivan kelin renkailla. Vittu, tää on hienoa vetää vesisateen. Ui saatana, on kyllä liukaskin.
tää vesisade ei edes oo pahan näkönen, ja toi niinku tän ikäisessäkin pelissä niin on ne detaili, että se sade osuu tohon autoon. Mutta oikeestaan se detaili on vaan tuossa spoikassa periaatteessa, et no joo. Pieni detaili. No mahtavi. Mis tykkää, kun peleissä on paljon sellaisia pieniä detailejä. Oho, en oo kyllä hirveesti johdossa. 500. Kahdeksan. Tosi tasasta mennään nyt. Ui, vittu, siinä oli joku vesilätä. Onneksi oli vauhtia ja hyppäsin se koko homma yli. Se olisi hidastanut aika paljon vauhtia. Vieläkin 800. Nyt on kyllä kisaamista, perhana. Nyt on kunnon VRC-meini. Ja sit mä tein virhe. Jep. Tuoka ei ollut hirveen iso virhe ja silti melkein 2 sekuntia. Oo, tuohon autoon tulee kunnolla kura. Okay. Tää nyt on kuran näkee kunnolla vasta nyt, kun on vähän isommat resoluutio. No olin mä toinen silti tuolla pätkä. Sitten viimeinen pätkä. Hei, täällä ei pitänyt 100! Mut sekin on vaan ennuste se sade. Ois pitänyt ottaa ne vesikelin renkaat. No onneksi mulla on sillä ihan pirullinen johto, niin se on aivan sama, vaikka jäisinkin muutaman sekunnin tällä pätkällä. En mä voi niinku 10 sekuntia kuitenkään välttämättä jäädä. Tähän asti näyttää vihreitä jostain kumman syystä. Tää on taas näitä minuutin pätkiä. Jee, ja taas tällään kiva summa. Vittu, mikä helvetti toi summu on oikeesti. You have unlocked a cheat, turbo boost. Tota ei pysty käyttää tota turbo boostia näissä ralleissa mun mielestä. Mun mielestä se on pelkästään arcade puolella. Mikä on periaatteessa tämän pelin rallikrossi. Sitten Corolla. Ja Kenia. These stages are set on tight, muddy and dusty tracks and pass through expansive African plains. Be wary of the rough trackside surface and the potential for the blistering sunny weather to change to a torrential downpour. Alright. Oh, I'll add. Näkeeks niitä tyyppiä nää on? Joo. Mä halusin nähdä, onks noin tyypit vieläkin sellaisia ihmeellisiä. Ah, asfaltti! Tää mä kyllä asfaltti ois uskonut, että tällä olisi ollut.
Ja kyllä Keniassakin asfaltti on. Vähän silleen, missä ei olisi. Joo, et joissain maissa on vähän enemmän asfaltteja kuin toisissa, et... Tosi hienoa, jos tässä pelissä olisi ollut silleen... Silleen, kun menee Keniaan, niin tulisi sellaiset karjapuskurit. Noihin autoihin. Joihinkin ralleihin ennen pistettiin just karjapuskureita ja tällaisiin autoihin. Nykyäänhän ne ei varmaan pistä se karjapuskureita niihin noihin VRC-autoihin, vaikka olisikin sellainen maa, missä on paljon eläimiä juoksentelee tien. Koska ne autot on yllättävän heiveröisiä niinku... silleen. Ja sitten kun vauhdit nykypäivän VRC:llä on just silleen, että jos kolahtaa, niin sit tekee tosi paha. Suomessa varsinkin ne autot menee ihan jumalattomasti. Nyt näyttää vähän enemmän Kenialta. Tääkin on muuten hyvä, kun... Tässä on tää... Just tää tieosio. Tää näyttää ihan kun tässä olisi niinku... Ajanut isoja dumptruckeja, just niitä... Tosi isoja niitä keltaisia. Kuorma-autoja, mikä on just jollain noilla isoimmilla maankaivuumestoissa. Toi just siltä näyttää toi tie. Verrattuna tähän Corollaan. Tää Kenia näyttää olevan vähän niinku kaasupohjassa ajelua tässä. Se on kyllä hyvä, kun tuo auto lähtee kallistumaan. Niin jos vielä kääntäis jyrkemmin, niin sit se kaatuis. Mut mä lopetan ohjaamisen oikeestaan silloin, kun se lähtee kallistumaan, niin se menee siellä kahden renkaan jatkoista. Kuinka pitkä mua on vetänyt kutosvaihteella nykki? Sitten tulee yhtäkkiä tällä ihan ihmeellinen mutamengin. Koko pätkä kaasupohjassa kutosella ja yhtäkkiä mennään tällaiseen röykkyseen mutamengiltä. Tää on niin Kenia kuin voi olla. Ei kyllä näytä hyvältä toi tilanne noitten pätkien puolesta. Aha! Ja Australiassa muka hajoo auto enemmän kuin täällä. Tää hyppi kuin viimeis päivää tuolla äskeisellä pätkällä. Jump, maybe.
Joo, tähän mutkaan ei oikein viitti vetää kutosen. Ui saatana, se meneekin täällä. Mä luulin, että se kääntyy paljon suoremmin siitä. Ei, mä oon 11! Mitä tämä on? Mä oon nyt 7, paljon parempi. Tämä Kenia vähän on taas näitä, että... Mitä mun pitäisi tehdä, että mä pääsen kovempaan? Periaatteessa jatkuvalla kaasupohja meiningillä. On nyt 4 sekuntia jäljessä. Vittu nää risteykset noista asfaltista hiekalle on kyllä ihmeellisiä. Se alkaa valmistautua siihen hiekkaa varten, niin sit se auto lähtee eka Mario Kartina ja sit yhtäkkiä luisutaan 0,5 kilometriä tonne penkkoihin. Tää oli vähän jyrkempi. Tää ensimmäinen pätkä toiseen suuntaan. Koko ajan kipinää vaan lentää tuolta autosta. Toki on hyvä, se niinku voi periaatteessa luottaa, että toi asfaltti alkaa grippaamaan, että sä voit heittää auton poikittaa vaan sinne hirveellä vauhdilla. Noin, sekunti pois ainakin. Vai kuka siellä oli johdossa? Aha, mä oon johdossa. Ai niinku McRae on... Niin joo, nyt tossa kävi just silleen, että ne kärkipään jätkät jäi ihan pirusti. Vettä sataa taas kuin Esterin perseestä. Ei mä edes korjannu autoa! Shit! No, seuraavalla kerralla sitten. On muuten ihan itun liukasta. Australiasta vesisade ei tehnyt oikein mitään, niin nyt... Tää Keniassa, niin mitä helvetti. Autot menee 2 kertaa pidempiä matkoja poikittain. Eikä se pysähdy!
Ui saatana! Et kaadu! Vittu! Meni se kaatumaan. Tää auto hajoo käsiin varmaan kohta. Asfaltti tuntuu yhtä pitävältä sateellakin. Jep. Se on vaan tää hiekka. No niin, no tällä pätkällä se on hiekkaa, mutta mä katoin sitä. Tää ei jaksa kiihtyykään täällä sateella mihinkään. Onneksi toi sade nyt hellitti. Seuraava pätkällä ei välttämättä enää saada ollenkaan. Nyt ei saada enää ollenkaan. Ja pitokit tuli takaisin heti kun sadekin hävisi. Ja taas on yhtäkkiä sumu. Onks tässä sateen jälkeinen sumu? Homma vielä sekunnilla jo. Ei, mä olisin halunnut tän pätkän ajaa hyvällä ilmalla. Tää on mun yks lemppari pätkistä. Ei sitten. Just tän takia, kun tässä oli jonkun verran ne tällaisia hienoja mutkia. Vasta hiekalla saa pitoa, kun mulla on hiekkarenkaat. Tää on mutaa tää, nyt tää alusta, mikä tässä. No niin, nyt on sitä pitoa taas. Tuli hiekka. No niin, sit toi vedenylityskin oli hieno sillä aikana. Ei se enää nykyään oo sillä wow! Mut silloin 2000-luvun alussa se oli niinku nam. Vihdoinkin korjaa tää paska. Just sai korjattu. Se on niinku tässä pelissä on mutarenkaa, mut sä et periaatteessa tarvi niitä ollenkaan.
Ei tää Keniassakaan oo hirveesti siis mutaa ollut. Ellei sitten Briteissä on aika paljon muuta. Epäilen. Ja siellä on varmaan kun niillä pelto-osioilla on mutaa siinä sekin. Ui saatana, kun se oli lähellä se kive. Ollaan kyllä ihan keskellä mettikköä tai... No ajaa ja sit se mettikö häviää. Okei. Vittu et on röykkystä. Alusta varmaan aivan paskana kohta. Se on hyvä, kun toi joki, mikä tossa oikeellakin oli, niin se näytti ihan asfaltilta. Jos mikä ihme, jos toi joki tekstuuri olisi sama kuin asfaltti, mutta tummempana. Hirveä kolina, ei toi, tosta alustasta jää mitään jäljellä kohta. Oo, oh, tässä on taas, tää on toi, tääkin on sellainen pätkä, mikä toiseen suuntaan erillä ajetaan. Eli on tässä pelissä enemmänkin kuin se Australia 1. Tollain systeemissä saisi tulla vähän useamminkin rallipeleissä vastaan. Melkein... Et oo yli 5 sekuntia johtanut. Aa, mä oon pirusti... Eella noit kaikki muut. Ja tässä Keniassa näköjään on... Miten?! Siis mähän hypin ihan paskaksen auton siellä. Miten siellä on vaan noin rikki? Tää on surprise sumu iski. Long six right.
Tässä on yleisö-EK lopussa. Mä en yhtään muista minkälainen yleisö-EK. Keniassa oli. Mistä toi vesisade tuli? Ei mun mielestä niissä sääennusteissa ollut vesisade. Onks tää niitä surprise-vesisade juttuja? Taitaa olla. Niin tää on hyvä vetää hiekkarenkaalla mudassa vesisateella. Ei mitenkään liukas tai mitään. Joo, ei mitenkään liukas tai mitään. Auton perse on aivan. Se on hyvä kun toi kura on peittänyt koko auton perseen, mut sitten toi spoikka ja ikkuna ihan kun niin, täysin hyvin. Loistava. What? What? Mitä siinä tapahtuu? Oh, yökis. Ei se nyt noin liukas voinu olla. Heti 2 sekuntia päin. Ei päihin vaan jäi. Ihana rajat. Niin rakastan kuin rajat. Jee, viimeinen suora. Okay. Yes. Ei! Mitä? Mun piti voittaa.
Eikö niin, tässä on vielä se yleisöeko. Mä unohdin aivan täysin. Aivan täysin. Mä en edes muista tätä rakennetta. Taas se vaihdelaatikko ongelma. Voi helvetti. Tää peli ei ihan lähe kahta autoon. Tätä ei kyllä tullu hirveesti ajettu. Tätä yleensä ekot. Koska mä en muista ollenkaan näitä mutkia. Taas niistä edellisistä yleisöpätkistä, niin mä muistin kaikki mutkat. No frame ratekin tippui tossa äsken. Mitä helvettiä? Tää pelimoottori ei yhtä häntlää kahta auto. Aadesta. Ei näkään nää autot menee rikki tässä. Onko se sitten se rallikrossi, missä ne ei mennyt rikki? Koska siellä oli niin paljon niitä autoja. Taisi olla. Turbo 16 ne.